Tuomas Tuokkola, nyt vietetään maajoukkue taukoa ja joukkue paiskoo kovasti hommia. Mitä kaikkea tähän viikkoon kuuluu? No tähän on kuulunut, kuulunut testit, että katsottiin, että missä mennään ja mikä on niin fyysinen tila ja olemus, että ei mikään rääkkitesti, vaan sellainen järkevä testi, että, että pysytään ajan tasalla, missä mennään. Ja, ja, nyt on pari päivää tehty hyvää fysiikkaa ja oltu jäällä 15 pelaajan kanssa ja tänään vedettiin viimeinen jääharjoitus, itse asiassa ihan piru hyvä jääharjoitus ja sen jälkeen me vähän huilitaan ja, huilitaan ja sitten ollaan valmiina CHL jatkuu. No, ootteko kerinyt analysoimaan, missä tikissä on Itse asiassa en ole vielä kerinyt, että, että tota niin, raportit tuli eilen, mutta en ole kerinyt katsoa, mutta mä veikkaisin ihan hyvässä. Kyllä, hei, Tapparan peli on ollut suurimmaksi osaksi aika lailla mallillaan ja, ja sijoitukset on erinomaiset ja nyt lähdetään sitten CHL purtuspeleihin, mutta jos pitäisi vetää yhteen tämä mennyt syksy, niin minkälaisten yhteenvedon tekisit? Aika nopeasti tulee tällainen kolmen kuukauden yhteenvetopaketti tuohon, että et tota, jos lähtee siitä, että lähtöhän oli hyvä ja, ja joukkue on aika paljon muuttunut, muuttunut siitä lähöstä, mikä oli CHL-lähtö siihen. Sitten tuli pieni takapakki, niin kuin viime vuonnakin CHL-alkupelien jälkeen, jonka jälkeen sitten jouduttiin vähän hakemaan asemia ja tekemistä ja ja se, että, että, mitä viimeiset viikot on taas osoittanut, niin ollaan päästy siihen arkeen ja rytmiin kiinni. Ja me on pelattu äärettömän tiiviillä rytmillä tämä koko syksy. Et tota, typerä sanoo, mutta aikataulus ollaan sillä lailla, että joukkue kehittyy ja hommat menee eteenpäin. No onko joku asia yllättänyt tämän kauden joukkueen kanssa? No tietysti, että tässä nyt tulee aina kaiken näköisiä yllätyksiä. Että, ei, en mä osaa sanoa, että nyt totta kai päällimmäisenä on viimeiset pelit mielessä, pelattiin kolme viikkoa tuossa vieraspelejä, seitsemän ottelua putkeen vieraisin niin sekään ei ole ihan yksinkertainen sessio ja se, että, että vedettiin tuohon nyt länsirannikko loppuun, tai tiistaina käytiin kyllä tuolla Itä-Suomessa Venäjän rajalla vaalimaan vieressä, niin, niin mutta se, että miten me pelattiin Vaasassa perjantaina ja sportti oli mun äärettömän hyvä siinä pelissä, se kamppailu vasten, mikä oli ja sitten siitä yöllä painettiin Raumalle ja siihen päälle vedettiin vielä viikon kolmas peli ja varmasti paras peli, mitä tämä joukkue on tänä vuonna pelannut yksittäisestä ottelusta, niin totta kai se lämmittää mieltä ja sitä venymiskykyä ja sietokykyä löytyy. Niin paljon on mediassa puhuttu liikakiekosta ja ei ole sitä eikä ole tätä eikä tuota, mutta sitä lukko-tapparapeliä kun katsoo, niin, niin, kyllä siinä aika lailla Euroopan huippulätkää pelattiin. No se on inhottavaa tuollaista lätinää, mitä koko ajan tulee joka puolelta ja se jatkuu vuodesta toiseen. Täällä pelataan tylsää, räppilätkää ja, ja peleissä ei ole vauhtia ja intensiteettiä. Niin nyt jos me katsotaan tästä kymmenen kärkijoukkuetta tästä sarjasta unohtamatta niitä joukkueita, niin kaikilla on vähän oma tapa pelata jääkiekkoa ja, ja tota, sehän on se rikkaus, ja jos mä ajattelen vaikka sitä lukkopeliä nyt, mistä kysyit, niin siinähän oli ihan valtava intensiteetti koko sen peliin, se, se, että me saatiin tasakenteisiin kolme maalipaikkaa, vastustaja sai seitsemän maalipaikkaa ja silti siinä ei voisi sanoa, että ei kumpikaan olisi yrittänyt niitä maalipaikkoja, vaan siinä taisteltiin ja väännettiin ja käännettiin ja oltiin kyllä ihan ytimessä molemmat joukkueet. Niin Jupe puhuu siinä pressissä pelin jälkeen, että toi lukkopeli varmasti valmistaa tuohon tulevaan Davosin peliin, mikä sitten ensi tiistaina tuolla Sveitsissä pelataan, niin tota, mitä tiedetään Davosista tällä hetkellä? No eihän me nyt tietysti tiedetä, kun se mitä me ollaan nauhan kautta nähty sitä, että toki aika tiivisti nauhaa on tässä kyllä eri osa-alueilta katottu. Siellä on vähän kysymysmerkkiä, että kuinka monta pelaajaa siellä on loukkaantuneena ja mitä tulee, että sillä lailla lähdetään vähän ummikkona. Mutta se on sveitsiläinen joukkue, intensiivinen kamppailujoukkue ja, erikoistilanteet oli varsinkin alkukaudesta vahvat. Mutta tosiaan niin se, niiden loukkaantumistilanne aiheuttaa sen, että, että me ollaan niin vähän auki, että mitä sieltä tulee mutta se, että varmasti luistellaan ja kamppaillaan, että se on niin kuin, siellä on tasa 14 joukkoa, että siinä sarjassa, jotka ja kamppailee ja on intensiivisiä, niin se sieltä tulee. Hei, mennään hetkeksi takaisin tuohon jäälle, mistä äsken puhuit, että oli, oli erittäin hyvä reeni, niin päävalmentajalla tuntuisi olevan aika hyvä jalka jäällä, niin mitä luulet, että lähteekö he jonkun tryoutin kautta hakemaan jopa pelipaikkaa? En, en osaa sitä sanoa, mutta kieltämättä niin aika intensiivisen reenin veti, että siinä oli yhtä vajaa, yhtä vajaa tuo joukkue noihin takapaineisiin, niin mä en tiedä, vetikö se niinku siihen oma, oman viikon kovan reenissä sitten päälle, että mentikö sitä osioon vähän pitempäänkin kuin normaalisti, että sai jupe Joo, hyvältä näytti jalka siellä. Toinen kysymys liittyy tuohon TikTok-videoon, missä tota, en tiedä, oliko näykillä sitten yskää seuraavana päivänä, mutta trendaa toi teidän pipo -video siellä, niin mitä haluat sanoa siihen? Aivan huikea. Näitä lisää. Edelleen on pipo pääs. Siin onkin, sen takia mä tulin pipo tähän. Hei, tumpit tsemppiä. Lop, nyt te otatte vähän huilia tuossa loppuviikon ja, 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 sitten kohti Davosia ja sieltä haetaan eka kiinnitystä. Itse asiassa pelaajat vielä vetää huomenna hyvän voimareeni ja spinningin ja sitten loppuviikko reenataan ja sunnuntaina isänpäivä lähdetään kohti Davosia. Ei muuta kuin hei tsemppiä reissuun ja haetaan eka voitto sieltä. Kiitos, kiitos.